Että nimeä ei löydy. Pelkää mun rahamassa, että nimeä ei löydy saa. Kyllä on ruokaa. Ruokaa on kyllä, sitä on kyllä niin. Ei nimeä purkkia löydy. Ja aallon murtaa tulee, kun en nyt. Ja naamalla. Vai on vettuuna pärjästi? Aina mua tottaa. Levitti vanheen, niin olekin levitti tosiaan. Ja naama rasvaa niveäidin mulle perkele yhdä. Perkele kuppi kaupasta saa. Entä ei kun karjattelee, saatana. Sitten lähtee jokainen osuus perkele pois. Ja naama rasvaa perkele kaupasta saa. Kun luokkaa niitä pussissa muuta. No nälkää kuulemaan. Tänään onkin nyt. Teeniä. Poikani kuulee. Nyt kuulee katsotaan. Et uskele mitään. Et katsotaan. Mitä vaan hälettelee. Haluan tosiaan. Olisi tuossa. Olisi eri kuulua.